Joo, niin tuosta kyllä. Joo, Suomessa kello tosta sen aika paljon, niin mulla on tossa semmonen Volkswagen, mutta en tiedä, se onkohan joku muuttanut jälkeenpäin kuin niinku koko sähköjärjestelmän, että se on kai niinku semmoinen kuin relviirakko, että tota, niin mä kuin niinku, että kai siinäkin on kanssa niinku, että siinä on kai tekemällä tehty sähkö. Niin siihen tarvitsee olla kyllä muutama sähköjohto, niin se on saatanan monen nivaska niitä. Oi, että vittu, ne on vielä, siellä on niin releitä niin paljon, että ne laittoi ylimääräisen releen, niin sekin sekoittaa niin kuin siellä. Niin mä ajattelin, että kai semmoisetkin sähköt on kai niin kuin päin honkia, että meidän on missä auto nähnyt niin monimutkaisen, mutta ne on varmaan kuin jälkeenpäin joku tehnyt sinne. En tiedä. Ihan ihmeellinen järjestelmä. Mä laittoi ylimääräisen releen, niin sitten sekin sekoittaa. Niin kaikki menee sekaisin. Niin mä ajattelin, että on kummallista. Että hoho. Niin meidän autossa on niinku yleensä niinku autossa on niinku tota niin mihinkä releitä tarvii autossa, niin releethän on niinku yleensä niinku siis on niinku vilkurele, joka katkoo niinku tota sähköä sen takia, että meinaa kun vilkuttuu autolla, niin siihen tarvitaan niinku relettä, niin ja sitten on tota toi saattaa joskus olla toi tulilasin pyyhkiä niinku siinä saattaa olla rele kanssa. Ja sitten valoille on rele yleensä, että on pitkät ja lyhkäiset, mutta ei niitä kai mihinkään muualle tarvitse. Niin mun autossa on niitä jumalata niin varmaan 20, niin mä ajattelin, että mihinkään semmosia tarvii. Ne on ihan turhia niinku. Että jollain on ollut kyllä älypäläys kyllä, että työllistävä vaikutus, että saatana sinne kun laittoi yhden ylimääräisen releen, niin sitten lakkaa kaikki toimimasta. Tai siinä tulee mukaan joku häiriö mukaan heti, niin vaikka siellä niin joku kytkee väärin, niin kyllä se on kyllä semmoinen soppa kanssa, että semmoisia tarvitsisi olla ollenkaan. Ne on ihan turhia. Mikähän siinä oli nytkin? Niin jos laittoi, mennään jos on ajovalojen tota niin, ajovalojen pesureilla, pesurit, niin tota niin siinäkin on niinku reile. Mikä löytiin siinä releitä tarvitse? No sehän on moottorille menee kytkentäjännite sinnekin. No, ei se reille muuta kuin releillä on yhteen, mitä virkoo siinä. Se, sähkö senkin läpi menee. Mutta jos se laittaa väärän releen, niin se kytkee sähköt maihin, niin siinä tulee heti satana monen soppa. Niin jumalata, niin kyllä se on myös semmoinen järjestelmä, ettei semmoisia tarvitsisi olla ollenkaan. Mutta kyllä siinäkin on muuta kuin työllistävä vaikutus. Ei herra jeston meinaa. Se on vieläkin joku väärin, kun minun sähkölasit ei toimi ollenkaan. En tiedä, kyllä on semmonen kyllä sekamäska, että en mä tiedä, Volkkari ei ole yleensä tommosia tehnyt, että mä kun ihmettelen vähän, että minkä takia on tehty tommonen niinku releviirakko autoon, niin mä luulen, että ne on kyllä jälkeenpäin vaihdettu kaikki. Mutta ei niitä ole semmosia ollut varmaan ikinä. Ne on autoreleitä, tarvitsee olla muuta kuin tuulilasin pyyhkiä relejä, ja vilkun relejä ja ajovalojen vaihtorele. Ei siinä relettä mihinkään muualle tarvitse. Mitä helvettiä ne muuta? Ei ne on muuta kuin kiusaantekoa niinku semmoista. Ihan turhia niinku, ettei niillä ole niinku mitään virkoa niinku. No ei, se taitaa olla kuin sulake välissä niinku. Laitteen ja akkujen välissä niin sulake, jos tulee ylikuormitus. No ei releissä ole yhteensä sen kummempi asia kuin sähkö senkin läpi menee. Ainut, että on vaan helvetin paljon hankalampi semmonen järjestelmä. Niin kyllä se on ihan turha semmonen systeemi kanssa. Saatana monimutkainen. Kyllä siinä on kai jollakin kyllä ollut älynvälässä.